Huolens päävalmentaja Aleksi Lammi, teille täydet pisteet lukemin 5-9 Oulusta. Minkälainen peli oli näin niin kuin päällisin puolella? Sekava. Meiltä hyvä eka erä, mun mielestä toisen erä, eka kymppi hyvä. Passivoiduttiin, siihen vähän kaveri sai kirivaihdetta ja tuntuu, että kolmannessa eräs kaveri sit onnistui niistä paikoista, aktivoitti omaa pelaamistaan. Et silleen ripaukseen joutui jännittää. Et sekava ehkä se kokonaiskuva kuitenkin. Onneksi saatiin 3 pinnaa. No, tosiaan eka erä teiltä oli vahva, niin kuin sanoit. Ja miten valmistauduttiin tähän peliin, että lähtö pitkän vierasreissun jälkeen oli noin hyvä kuin se tänään oli? No joo, tää oli eka kertaa Oulun junalla, etten tiedä saadaanko valtion rautatiet kiittää tällä kertaa. Mutta kyllä me tiedettiin, tää on tosi vaikea paikka ja nyt ladattiin tarkoituksella tuohon eka erää, että halutaan lähteä kaahaan ja palloon ylös ja jatkoprässiin. Ja mun mielestä siinä onnistuttiin ihan hyvin, että kyllä se helpotti paljon pelin läpivientiä. Teillä oli tänään merkityksellisiä poissaoloja, niitä paikkas pari nuorta kukkoa, niin pari sanaa heidän esityksestä tänään, ketkä isoihin rooleihin tänään asti. No joo, se oli kiva, että Hokkanen sai maali siitä, että vähän ollut ehkä gorillaa selässä. Että ei se mun mielestä ihan, ei me mennä poissaoloja taakse, meillä on hyvä ryhmä ja leveyt löytyy, niin tänään mun mielestä nuoret pojat onnistui ihan okei. Ja nyt vielä kun Oulussa ollaan ja nuorista pojista puhuttiin, niin kerro vielä, minkälainen maku jäi tämän kauden uudistuneesta ja nuorentuneesta Oulun luistin seurasta? No mun mielestä tosi positiivinen, että varsinkin sitten vähän jännittikö kaveri vai oliko vähän semmoinen turha kunnioitus meitä kohtaan, että kun rupesi uskaltaa pelaa, niin kyllähän me oltiin aika mankelissiin pahimmillaan, että ehkä se päällimmäiseen, mutta hyvä ryhmä täällä on taas kerran Oulussa kasassa, että mun mielestä ehkä pari sarjapinnaa vähän valehtelee, että sen verran kerennyt Ossikin pelejä väijyy. Kiitoksia Aleksi, mä päästän tätä muotoa sut joukkueen kanssa kotimatkalle, mutta kiitoksia. Joo, kiitos paljon.